think he's got it along the wall. Aivan läməri. Pelaa nyt. Ei pelaa! No siis jumalauta! Nyt ylös! No älä! Jumalauta! Vittuu! Mitä vittua? Nyt on sun maukkaasti. Nyt on 2-0. Teet. Oi mikä pommi. Pyöräytte. Vielä pyöräytte. Vieläkin sitä ruupaa itseään läpi. Ekkiakko. Ohohoho. Noniin. Mitä? Mulla on 500 pingi, nää on jenkkejä. Siis mitä? Mulla on 15. Konsernin kopio vastaava tuolla on varmaan jenkki, tai kyllästi Kalevikin on varmaan jenkkiä. Vittu saatana. Mäkelä. Ja Mäkelä ja lihakoira on varmaan jenkkejä. Getto koko. No nipäät. Jenkka. Ei mä en pysty. No vittu lähetään sitten vetää tästä vittu pelistä. Laitatte vittu netin semmoisen, en mä lähde tästä. Mä jaksa vittu tommoset vittu vammasta, joka vittu tajua laittaa sitä hyvää nettiä siihen vittu. Mä jaksa tommoset vittu 1000 pingillä tuolla surffailee vittu. Pyöri joku, nyt vittu mä laittaa se vittu netin kuntoon. Vittu. Jaa, maali. Aja sinne, noin! Ei! Kerkes vielä, hyvä. Ajas! Niin sulle se. No, mä tässä ajattelenkin vaan verenpisteitä. Kana? Ja tuo vittu, miksi sä sitten ajoit sen? Älkää on! Ei halunnut mulle tikkiä, kun...